Ei se mua tarvii kuvata. Danssaliittoista, visat Klaas vill dansa. Sådär, ja! Jee! No. Duktigt! Mer! Sådär, ja! Oho. Joudut filmille. Nu kan du inte klappa när du står. Sådär, duktigt! Ja! Nyt sä voisit kävellä, kun mulla tää filmikin pyörii. Ota ensimmäinen askel. Olisiko hyvä? Vinkka, vinkka Klaas. Ai niin, mun on pakko niitä näyttää. Mä oon askarellut paskarella. Oho. Minä. Oi, sä oot ihan ite lakannut se ja kaikkea. En oo lakannut kuin ihan sillä maalla. No niin, Niin lakalla. Onko se lakkamaali vai? En mä tiedä. Niin, Siinä on tekstiä, pintaa ja vanhakin näyttää nuoret. Tosi kivan näköinen. Vaikka ei se kauhean tasainen oo, mut siis niin, on se kuin mun tekee. Bimkom! Sano kasvu, kuulitte? Se sanoi kasvu. Me voidaan tarkastaa se videolta myöhemmin. Olisi ollut pusu tulosta, jos olisit ollut vaan hiljaa. Se oli pusi Klaas, pusi Klaas. Ja pusi på ner. Du kan nu. Jo, du säger vääntää väldigt stor. Pappa laittaa, joo. Oli tyyntä. Klaas byter. Jää, Klaas hinnallinen. No joo, joo. Jos me nyt mentäis sinne röökeilyn päästä, älä.